korjataan, kun tuo tavarina on mennyt ohi, niin sitten avataan tuolta puolta kaikki ovet sitten. Mennään vaan sydässä vaan. Katsotaanko tuo junan mennä tästä ohi? Mikä juttu? Siellä on tullut tyttö kuljettaja tuossa tavarinassa. Siinä on se samalla mennessä se tota, niin kuvauspysähdys siinä tytyrissä. Mihin pysähdytään? Joo. Täällä on näitä pohjoisen koneita, niin tää on jotenkin ihan outoa, kun näitä kaksi kussarialaisia täällä. Tää, toi on nyt sitten, että 12.15 lähdetään sieltä ja sitten on 14.15. Niin. Mutta siis tämähän on ulkoalueelta Lohjanjärvelle, eli sitten täytyy katsoa missä nyt se raja on. Eli sehän voi olla että todellisuus, että me lähdetään jo aikaisemmin sieltä. Kuinka kaukana tämä ulkoalueen tai tämä Lohjanjärven raja on sieltä, mihinkä saakka me mennään? Siis se on kilolle. Eli mikä se lähtöaika sieltä satamasta on? Mikä on asiakkaiden ilmoitus? Siis 12.15 on sinulle jäätettä. Ääripäälähtö. Okei, okay. Mutta toihan ei sinänsä silloin, se on vähän myöhemmin sitten. Joo. Muutama minuutti. Joo. No hyvä, hyvä, hyvä. Ja tuossa sanoo ne pysähtymispaikat. Joo, no mä kierrän tässä nyt junaa. Tässä tulee. Joo.
tiedettiin. Se on silleen, että releet ehtii vetää kunnolla. Tehon paskaa. Niitä tekee työtä eniten tässä. Niin se ruutti tosko lähettiin hei tonne kaupunkiinkin. Joo. Ihan samalla. No, pitäis vähän niitä kierroksia, niin se on alemmassa. Sitten käännellään ne raudat suorille. Ja... joo. Mitä sitä avaintas? Niin sulla on tää just tää vanha. Joo. Pyörät kakkonen. Sitten mulla on vielä niitä vanhempia. Sun on mullakin se hei, se, tuo se metallipäivi. Joo. Mulla on kaikkiin kolmeen avaimia. Lukkoja mulla ei oo kuin VR2. Joo. Se VR1 on ollut semmonen ihan pikkulukko. Siis ihan niinku huomattavasti snadimpi kuin se. Ei tuu vasemmalta. Miljoonaa tuli. Vieläkin. Ruohoa menee. Rentun ruusua jumalauta kyllä välissä niin helvetisti. Eikö se ehkä oli lupiini eikä horsu? Lupiini on. Ei se. Eikö näilläkään vaihteella vissiin hirveesti väliä olisi kumpaan suuntaan ne on. Tuo saa lukkoa ainoastaan tuohon toiseen suuntaan. Sinne no. Toiseen avakko. Laittomia kiviä. Mä en äsken huomannut, kun meni ohi. Tämä on tosi hyvä pölkitys tässä. Joo. Tästä aika tiheällä pölkkyjalla tää puoli. Näyttääkö vaan? Ei, kyllä se on ihan niin kuin... Onko tonnekin on rata hei joskus, kun huomaat, että siinä on penkki. Mm. Joo, se on varmaan mennyt tuonne ihan rantaan. Joo, ne on varmaan laskettu nää sinne sitten tukkia tai jotakin hei. Niin, joskus 60-luvulla vielä. Kyllä. Kyllä siinä ihan selkeä penkki oli. Joo. Niin, ja tässä on voinut olla jotain lautatapuleita ja... Niin, mistä sen tukki? Mä oon täällä ollut aika paljonkin.
Saharan raidetta. Pätkäkiskoradan tuntua hetken matkaa. Tää menee ihan hienossa maisemissa tää rata sinällä. Tässäkin on aika tänne jännä. Penkka ja sitten puuta niin pirusti niin. Korkealla tää on tääkin tässä. On. Oh. On tässä aika paljon korkeuseroa laskeutunut tuonne järjellä. On joo, kyllä. Ajattelin, kun harjun yli ensin joudutaan tulee tuolta. Niin. Thank you.
tässä on ollut simurai. Tämä nyt onkin sitä. Tässä on ainakin kaksi sillä puolella ja tässä yksi. Ja sitten on tuota vastaanalista mennyt tuolta sitten tonne. Mitäs on tästä oikein? Lähtenyt tonne, katsotaan no miten vai mä edes muista kaikkea. Okei, ratapiha sitten. Joo, kyllä. Tyyri ratapiha. Vastaus vai? Joo. Joo. Taas viskujen eteen, niin. Kyllä. Sieltä kulkee. Onko sain vielä? Mä oon niinku sillä pieni hetki, jos ei kukaan ole mitenkään. Onko to, kun me on... Tulee tässä, kaikki tässä tulee. On luvattu, että me ollaan aikaisintaan 25 yli tässä. Herra. Ne tulee syömästä. Tää on nyt kello vasta 20. Mä lupasin, että mä oon varma muistaa. Se on. Me ollaan nyt semmoinen... Maks 10 minuuttia tässä. Viimeistään puolelta lähdetään. Katsotaan nyt vähän, että tulee sitä porukkaa miten ne on. Mut noi ihmiset, kelle mä sanoin, niin että ne on tässä ollut jo varmaan 15 hyvin saakka. Mennään varovasti tosta. Ai jaa, no onneksi. Viittoa. No. Sekin tietysti auttaa tästä jo kerran mennä. Niin joo. Tai kahden kolmestikin, että vähän hionnut tuota ruostetta pois. Kyllä. Pyöriihän se hiekka siinä pyörässä taas eteenkin päin jonkin matkaan. Se... Juu, se sataa kyllä, että se pikkasen. Pikkasen tuo eteen. Siinä on aika turvallinenkin loppujen lopuksi, jos ei tipu vaan silloin tallessa. Niin. Mutta miten sä oot ajatellut? Siis sanotaan sen junan pysähtyä sillan jälkeen tietysti. Joo. Sieltä viimeinen vauhti jää siihen. Joo, mutta et jos ei siinä, jos siinä on tämän levyinen penkka, niin... Voi, sinne käy poika, niin jää sinne. Jos siinä on joku tämän levyinen penkka, niin se on ok, mutta sitten jos on tämmöinen kaponeen jyrkkä, niin... Siinä on parempi jäädä ennen siltaa sitten. Eikö tässä ole ainakin aika... Se on leveä. Sillä jälkeen. Ai, muistaakseni oli. Joo, sitten täytyy katsoa sen. Niin, tässä vasemmalla puolella on semmoinen pömpeli. Mut sit se on kyllä joku ihan hätäinen pysäys. Tässä on, ei tässä ole aikaa pitkin. No, mutta täytyy, onko se noin tietoisia sit tästä? Sä oot sopinut? Ei. Pitää sopittaa. Silta vaan on aika koomea. Mä otasin kyllä. Ennen siltaa. Niin, mutta tästä ei pääse alas mitenkään. Ajaa yli. Tämä on tää. Tossa on leveämpää tossa. Niin. Okei, joku kattoo sen sitten. Oh,
tuolta puolelta. Other side, kyllä puolelta. Joo. No. Ismolla on toukka housussa. Niin on, mutta ulkopuolellakin on. Mikä mittari mä tuota nyt on? No se on yli. Okei. Okay. No mitä sitten? Avataanko ulko? Joo, nopea kuva. Onko tää sanoa, että tää hehkuu pimeässä? Mä en oo varma, onko se kiiltomalta, ei se toi varmaan oo. Ne on vähän erinäköisiä. Joo. Ne on aika komeen näköisiä, niin kyllä. Yhden kerran oon nähnyt silleen. Joo. Siellä on muuten muistolaa. Mitä ne tollasia ronkeja kuvaajia on? Miksi mä en tohon sopinut? Mä en ymmärrä. Ai ajatko sä pois? Jaa. Pitäis ottaa kuva tuota maantieltä nyt. Nohan tohon meni sinne. Sehän on se paras paikka ehdottomasti. No joo. Hätyyttää. Mitä hätyyttää? Sen takia juuri pitää hätyyttää, etteihän konduktörit jouda siellä seisoskeleen no junan vierellä. Ei. Tällä palkalla ajata. Ei. Onko sulla sama kuin meillä Resina-lehdessäkin, että 100% palkankorotukset ovat tuttuja? On. Niitä tulee harvassa viikko. Nama. Juuri ehti muste kuivua edellisestä työsopimuksesta. Näin taas tulee. Miten se jos 0 euroa pistää 100% korotus? Silläpä niitä niin tuhottoman useasti tulee. Tuleeko teillä luosmarssia? Ei.
ei me kyllä useasti päästä sisään. Jonnimoinen leikkaus pitänyt kaivella. Miten se meni tosta jotenkin riitteistä ylös, se oli sähköinen. Ei nousu tosta. Nastupiste. Mikä nastu? Nastupiste. No, Sakke. Ei tiedä. No, ei kuulu minun harrastuksesta. Kunnes toisin todistetaan. Epäin, että kuuluu aika hyvin kyllä. Jaha. Voi sanoa, että se on sekin kieltä. Jaa. Miten se lausutaan, se on stereo. Kirjoitetaan. En mä juo kaljaa, älä yritä. Se on muuten laituri. Laituri. Ei nyt ihan noin. Otan näistä sit suorittajaparka selvä. Eikö pyörittämiseltä ohi? Joo, kyllä. Avautuu.
Se oli suunnilleen ennen tuota tolppaa siinä. Suunnilleen? Joo, no, Nummelan tolppaa. Joo, täsmällisesti ilmaistu. Mut ymmärs kuitenkin. Joo, ja jos ei muuten, niin ainakin väärin. Juuri tällä tarkoittaa. Smoki itse. Oh, se on niin hiljaisena myönnä tässä. Kun... Kato, se pelkää koko ajan. Taas joku sanoi, että tuossa taas kirveellä töitä. Mä luulen, että se johtuu jotenkin hänen tota, suvun tota, noista perimätiedoista. Olisiko se tää ollut mitenkään? Se on tietysti mahdollista. No niin, kuulo ollaan. No niin, ja sitten kun sun puolesta on valmis, niin voit nousta tuohon 4-6. Moro. Se oli tosi ergonomisen näköinen asento, kun puhuit tuohon joutsenkaan. Näinkö? Oliko semmonen vieteri päässä tuossa? Olis ylhäältä. Hissimikki. Ja mä oon TV-ssä tökännyt silmään ton pari kertaa, kun se siinä on perkeleppäkistä, kun nousee ylös. Tää on parempi, mitä on noin vaikka. Ei siihen ainakaan vahingossa tökkää. Ei, just. Ja se ottaa me, ottaa ehkä, no kakkoselle tähän parempi. Oon pätiä käännetty. Ei. Jätetään se täältä. Tää on pieni unohdus. Joo. Sori. Vahinko. Näetkö se JKV:stä koskaan yli? Se on ihan. Jotain käsimerkkejä, joo, mä en nyt sano mitään, mitä sen tehtää, kun sais kiinni. Ne ei tiedä, että sä oot nyt tuota liikenteen ohjaaja. ei ne voi millään käsittää tuolta lupaista. Onko sinun varma, ettei se näyttänyt kansainvälisiä vaikka? Joo, en mä. Vai sen takia sä et sitä niinku tuotinut? Se voi olla, että ne vaan ne kädet tossa. Mitä se nyt tänne juoksee, hei? Me pitäis painaa tolpan taakse. Jos se tulee vanhoista. Mikäs toi? Siellä on joku. Eiks tarvitse tolpan taakse, kun mennään? En mä tiedä. Pitäähän me painaa tolpan taakse. Pitääkö? No, ei me muuten väriä kato, tai sit pystyis ras. Ja sitten ei tarvitse. Eiks näin ole tolpan taakse? Juu. Sieltähän me saadaan sen. Mä vaan tois tähdystänyt sieltä vaan, että painetaan kakkosen. No eihän mä nyt sitä tien. No juu. Näet vähän kun näet sinne, niin. Joo. Mä ehditään kun tolpan taakse, niin. Tehdään punaista päin, jos mä lähdetään. Ei, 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 ei,
Meillä on semmoset pallot, mitkä pomppii siinä, mittaa G-voimia. Kyllä mä oon pallot. Ja tossa kun oppilas kun ajaa, kun niin mä seison siinä aina sitten ihan vierellään, eikä pidä mistä, jos minä joudun ottaa tukea tai ottaa korjausaskeli, niin on silloin huono tarkoitus. No niin, 1913 valmiina. No niin, otas lukot auki, mä pääsen kyytiin. Pitääkö sun kyytiinkin päästä? No voi mä olla mielenlaatu. Aha, odotas hetki. Odotetaan. Täällä on eksynyt matkustaja. No, pääsee lähempänä pois, kun painetaan asemalle. No voidaan me tehdä niinkin. Odota, ala tule. No niin, ja siellä painelikin sitä. Kolme, niin. Työnnetään tuohon vaihteen 4-5. Niin, tolpan taakse joo. Ainakin joo. No niin, painetaan joo, ja tyhjähän tää on 400 metriä. Neljäsataa tyhjää, juu. Joo. Vaihteet on oikein tuohon lohjan kakkoseen. Joo, sinne.
paljon takaisin. Mä ainakin jossain vaiheessa suunnittelin bussilla mennä. Ah, just joo. Eikö sä Markku? Se varmaan oleks bussilla. Ei se ainakaan, en mä nähnyt ainakaan tossa tuturissa. Ne. Se läks syömään kyllä samaan aikaan kuin mekin, mutta ne meni jonnekin vinosilman. Joo. Pitäköhän se tehdä majoriksi, kun mä lähdet. No, lämpötilat on 73 tässä. Pitäisikö tätä avata vähän? Vai? Joo, mä voin mennä tuon kolmioon. Mulla on nimittäin kolmio, mutta mä en oo sitä löytänyt. Muut on jäljiltä. Se on yhden laatikon pohjalla. Yhdestä niistä kymmenestä. Eihän se just tuntuu vaan kymmen. Tää on vähän nousta niitten, ettei se käy kylmänä. Tähän mä tiedän, mitä se sitten... Toivon ne vahtii tuota seiskaa tuolla, jos sitten perässä. Joo. Thank you.
mahdollista, jos tuotaisi noita asiakkaita siihen, Hyvinkään. Niin, siihen, tai siihen hamuradan laituriin. Sivuräppänä on auki tässä. Raide on vasten O221. Sen eteen. Sen taakse. Tai taakse. Sen ohi. Eli siihen tasoon yli käytäviä väliin. Joo. Thank you.
pitää tuota radiolokkoraportopareita enää, muistaaks? Aika tuota on kevittynyt. Vienkö tonne pakosarjan päälle, niin vähän lämmitetään. Jos ne meinaa kävelee vastaan sitä. Kato silloin, koska se nyt ostettiin nää sitten. Eikä se oli... Mitä se on nyt tehtiin sitten? Eihän se vasta osa tehnyt, mutta tämä pelissä niin paljon on ollut. Mitäs pelissä on sillä taas osa? Kana voi leikkiä tuossa, kun on ollut tuossa tablissa remussia tuossa. Mitäs tyyli täällä? Tää katsotaan sitä vasemman puolen maan. Sulle täytyy tarkentaa sekin. No susta ei koskaan. Kyllä vähän se on, että tärkeä. Tarkentaako se kamera ihan kaikkea? Musta tuntuu, että tällä ei enää silmät oikein tarkentaa. Tässä on samanlaista, kun Markus Helmut, että toinen katsoo Vihti ja toinen Lahti. Aivan. Sitten ei tiedäkään se toinen. Ei kylläkään. Olisin aloittanut sekin kaveri, josta on rahaa niin silmillä vähän enemmän, mutta niin. Ei kovin paljon mun mielestä taas sitä historiallista ja kaltiointia. No ei ehkä juu. Vähän kuitenkin enempi kuin me. Aha, mitä hyviä? Mä ostin kaikki. Vanhan kaikki rakennettu. Mikä meillä aika? Minulla on kyllä. 2 minuuttia 11. Joo, ei sitä nyt mitään. Onneksi oli turunpea kädessä.
se puoli on selvä, niin tämä puoli on ainakin. On ainakin. Valmis. Puolet musta on selvä. Selvä. En oo sano ääni. Se punnari, mitä se oli ennen tuollainen vihellys, kun sieltä liikenteen ohjaus näytti, tai silloin junasuorittaja lähtöopastetta, ja sitten vastattiinkin tolleen. Sinä pysty käymään vaikka tuossa pyörän nurkan takana ja joo, sitten vastaan. Joo, se oli vielä vähän niin kuin karvis. Niin. Joo. Mut sitten semmosia oikein muihin hommiin ei oikein sillä opasti. Tai no riippuu nyt tietty miten nopea. Onko se kalja? No niin. Paikalliset leikot. Voi olla, että siinä on joku villetkin mukaan. No niin, 1913 kuuntelee. No niin, Länsi-Uusimaan kaupassa. Löytyykö te vielä pitkään? Siellä on kuoppanumman tien huomitti, mitä ne on sitä lähtövälistä. Just läksit, saatiin vaan turvallisesti ihmiset ulos ja ove kiinni. Me ollaan tulossa kovaa täältä jo. Selvä homma. Joo, kiitos, kiitos. Olihan se. Sehän se tuossa on, että on tosiaan tuo lähtöväli tuossa. Niin. Se alkaa paukuttaa täällä. Joo, täytyy vähän vielä. Joo, se on vaan kun meillä on P-merkitty, niin... Silloin on P.
mitään? Kysy itsestä. Kysyin joo, ja Ismo lupas kuuluttaa läpi. Okei, okay, jossa luettelin hyvin. Mikään rautatiemuseolla on ensin pysähdyssä, sit ajetaan sinne aseman luokse. Siinä mikään? Rautatieasema. Tai siihen viereen, siihen vanhaan laajuriin. Eli ei rautatieasemalle kuitenkaan. No, kyllä se nyt on asemalla. Niin joo. Voi sen nyt sanoa. On se selkeämpi asiakkaille sanoa. No joo, laitteen. No, Ismo voi sanoa. Koska sitä sit lähtee tulemaan? Koska sit pääsee eteenpäin jatkaa sit matkaan? H perässä, 16. Mikä sulla on tilanne? Autolla on vähän hyvin jäätä. Joo. Mä hyppään rautatiemuseolla pois. Mä tulen hakea sitten porukosta, jos siellä on ketään. Ketä se asti alkaa. Joo, toivoisin, poika tulee hakemaan meidät. Joo. Sais ne ajettua. Ei näitä tarvitse muuten kanssa, vaikka viimeksi siinä. Niin. Pystyykö
Mutta pysty. Ai jaa. Joku käy. Tuolti. Niin on sitten, joo joo. Mä ajattelin, että mä mikä sillä on. Olisiko hieno vessa, mutta... Joo. Tää on ihan totta. Siellä on näköinen pitkällä jumalla tuolla. Kuvata. Sellainen yhden kuvan mittainen pysähdys. Se on kuva mitä ahalla, mutta ihan
haluat. Sillä tavalla, että ei viimeiseen ulos, mutta niin kuin tuolla tavalla. No. Haluat. Kato se joku kuva tuollaisena oikein. Tää kaveri oli taas jo tullessa. Kävelee viimeksi tuossa kuukausi kaksi sitten, kun sen kaveri, ketä hakattiin eli aukio. Ajaa. Tulos takaisin työelämään. Just. Meinaa vielä tunnut. Jätkät keräs rahaa sinne, niin mä kävin vitosen paikan pistämässä. Joo. Tehollahan se oli monta viikkoa. Aamulla aurinko, illalla aira.
Saken pitää aina mennä niinku... Se ei sinne, joo. Sinne ei riitä. Joo, ei. Pykälää korkeammalle. Uskomatonta. Tänne jos Eiffeltornissa on joku, niin kyllä sen täytyy korkeammalle. Sieltä on muuten hyvä kuva tämän Juniasta, ettei ne on aika pienen näköisiä vaan kuitenkin. Joo. Mä oon muuten kerran käynyt nimittäin. Tää on jokin K2, niin vittu esiin täytyy joku paikka, millä päästään. Joo. No niin, silloin sykkii. Tää on tää säperi vähän hankalaa juosta. Oo, vähän vaarallinen. Vihreää. Tuossakin on rautatietaloja vielä pori. On vaihdettu yhden tuolla talossa. Joo. Tuossakin on ihan siistin näköiset talot. Niin. Mikä tää paikka? Selki. Miss Röykkä? Ei kun. Röykkä on tonne vaan. Saatiin me yksi auto siihen, kun se on. Ihmettelen. Viimeisessä vaunussa lämmöt oli 70. Ei mitenkään paha.
tässä on ollut sivuraide sitten. Tässä on ainakin levennys. Täälläkin on levennys. Niin joo, tässä on. Mä muistin silloin, kun toi tuossa aikoinaan. Silloin on ollut pakko, että toi Tarkkilan Töyforsin tuotteita hevospiirille tuo korpeen. Silloin on varmaan pakko olla sivuraide. Joo, mutta siitä vasta rakensin myöhempää sen. Joo, joo. Kiljavan juttu on.
aavistuksen. Thank you.
lyhyt toi tumppu tossa, tää ympäriajo. Joo. Siihen, mikä pari mahtuu? Mä en oo ikinä ollut. Mä ois kattuna, siinä varmaan pari mahtuu. Joo, joo. Vieläköhän alkolle menee viinapuolella? Joo. Pari kertaa viikossa. Ei tästä pitkä matka ole enää.
Juurihan tästä tuli. Joo, niin. Ei päässä, kato kahdella jo hyvin. Niin, 3-5 mennään ja tyhjää junaa. Vaatikko keskelle vaan saakin, niin sitten saa pyöris sieltä. No nyt on pari viikkoa aikaa korjata se. Paska kun noi ei kestä noin kannet näissä. Oli jätkyä ennen kuin hommia ja jätkyä kriksissä. Niin. Hyvärin paikkoa. Lämpö on normaalia. Vettäkin on vielä. Joo, hyvä, niin sen näkee. Se puhaltaa ulos vaan sieltä. Onko se on se säätymäinen kansi? Samaa kannetta, joo. Pitäisikö se vaihtaa se kansi? Meillä on niitä... Vaihtaa siellä kylmästi siihen sitten toisen kannen, jos se on sitten... Jos se kansi on sen verran kierro, joo. Tai ei ole tasan, niin se pitää vai. Miten toi pytyn pääsi? Tai siis onko se tota... Se pitäis sekin tsekata, mutta eihän niitä ole koskaan tsekattu, kun aina vaihdettu uusi tiiviste vaan. Kukaan nyt tiivistyy aina tuollakin vaan, joo. Niin. Vähän räpsytettiin viilalla sitä vaan. Mutta se... Pitäis tietysti kattoo sekin, se lohkon pinta. Niin. Sitä vaan et koneista missä on. No ei. Koneen ollessa paikallaan. Ei. Ei oikein mitään tee. Ottais vaikka sieltä 4162 kanneen. Eikö meillä ole iltakansia? Niin. Sanoitko sä siellä vaunussa, että se on? Enpä kyllä sanonut. No ei, kyllä ne. Se on se sama päätymäinen kansi, niin onhan se silleen vähän outoa, että se
yksi kansi ei kestä. Tosin ei toi noi uudet kannet tai noi kannen tiivisteet, mitkä ne on, ei nekään silleen hirvee huipputiivisteitä ole, että verrattuna niihin saksalaisiin, mitä näissä on alun perin käytetty, niin joo. Värit oli. Joo. Tässä on vaan toisella puolella se kuparilevy ja se ei niinku kierrä se vahvistus, vahvistus joka paikassa. Että ja tietysti muuten täytyisi olla kunnossa ne toleranssit siinä kannessa, että ei se, jos se homma on se kannen tiivisteen varassa, niin ei se sitä pitkälle kannalle. Jääkö se silleen keskelle, että jos nyt sammuttaa koneen, sitten jää se haarukka vetää. Ei, kun sä vedet, se on, joo. Niin kun mä ajattelin, että tehdäänkö se nyt tuossa museoneessa vai tehdäänkö se asemaneessa? Tässähän se kannattaa tehdä nyt ilman muuta. Eikö mä ajattelin vaan, että saadaan katoa ihmiset. Mä mietin sitä, että kerkee siihen eteläsuunnan kohon. No mutta tuodaan sinä asemaneen. Niin, ei, antaa sen nyt säksättää tuossa joo, hetki. Joo, joo, joo. Niin, sitä se joo. Niin, niin. SDM olisi hyvä. Sähkö diesel moottori. Se olisi hyvä. Hybridi. Kaikki on hyviä. Mihinkään me mennään? Vähän ohi sit toisesta portista. Mm. Sitten se H-veto Jussilla saisi tulla avaamaan ovi. Se on tämmöinen puhkoa. Ei ole sinne riippari. Siis kuollaan siihen hiinapyörillä. Come on.
kannia. Kyllä varmaan nyt sen kannessa joku osa teki. Ei se olisi pelkän tiivistetty tai... Joo. Sama kansi kuin viimeksi. Pistetään suunta keskellä. Mennään katsella tuonne. Siis oliks kyse niistä välioven saranoista? Oven saranoista, joo. Välioven, ei ulkopäätyoven. Siis väliovi ilmeisesti. Semmonen paksu messinkisarana. Siis... Nyt pitäis melkein näyttää kuvaa. Joo. Tai nähdään ne, että... Joo. Koska se Jos se on niitten ulko-ovien sarana, niin okei, niitäkin on. Ne täytyy irrottaa sitten... Niitä sisäväli-oven saranoita on kanssa niitä siellä kiinni.